Tabula Rogeriana, Muhammad al-Idrisin kirjoittama maailmankartasto kertoo kuvaa Pohjolasta lähes 900 vuoden takaa. Al-Idrisi kokosi teoksen valmiiksi Roger toisen hovissa Sisiliassa 1154. Se sisältää aikansa maailmankartaston ja kuvauksia eri maailmankolkkien ihmeistä. Kartat ovat arabialaisittain piirretty meidän silmimme väärin päin, joten ne täytyy kääntää hahmotuksen helpottamiseksi. Pohjolasta ja suomalaista mainitaan muun muassa Estinmaa, Finnmark ja Tavastia eli Häme. Teos on tietenkin arabiaksi, mutta sivut, jotka kertovat Pohjolasta, on kääntänyt Helsingin yliopiston arabian kielen professori Sahbah Mroeh Hermetikko-lehteen. Kirja kertoo, että Pohjolasta löytyy hurja kansa, runsaasti kyliä ja myös muutamia kukoistavia kaupunkeja ja mainitsee myös Finnmarkin kuninkaan.